Olen Timo Kaukonen Suomesta, Lahti. Olen nelinkertainen saunomisen maailmanmestari. Eli tässä näitä nyt olisi, mitä on vuosien varrella tullut kippoja. Tämä on tuolta savusaunakilpailuista, mitkä on siellä. Ne on yleensä aika lyhytkestoiset, että se on 140 lämmitetty se sauna ja siellä ei mene ajat kovin pitkäksi, että se on tuollainen kiertopalkinto siitä kilpailusta ja sen saa 3 kertaa kun voittaa sen kilpailun, niin sen saa omakseen. Mulla on nyt 2 kiinnitystä itsellä siihen. Vielä yhden tarvis, niin ei tarvis rajalla joka vuosi eestaa sitä, niin saisi jättää sen tuohon hyllyyn. Sellaisia. Joo, ja tossa olisi sitten MM-mitallit laitettu ihan eri seinälle, kun ne on kumminkin. Ne on jo niin eri kilpailut ja ylivoimaisesti niin kuin tasokkaimmat kilpailut, mitä järjestetään. Ne on laitettu tavallaan siihen omalle paikalleen sitten. Siinä on yleensä aina tänne korkeimmalle laitettu viimeisin mitalli. Et toi on nyt viime vuoden se kultainen ja sitten on vähän vuosijärjestyksessä tuossa noin alemmat. Saunoilla on paljonkin eroja, että Suomessa on kumminkin savusaunoja, puusaunoja, sähkösaunoja. Niin yleisin on varmaan sähkösauna. Et mä en kyllä oikeastaan viihdy alle 100 asteen saunassa. Itsellänikin on semmonen, mutta siellä tulee vähän sellaista kuivahkoa löylyä. Taas ja puulämmitteinen sauna, niin itse tykkään enemmän niistä 2, niin puusaunasta ehdottomasti. Meillä Suomessa saunominen kuuluu niin oleellisesti tuohon periaatteessa päivittäiseen. No ei nyt kaikilla päivittäiseen, mutta viikoitaseen toimintaan. Että se on meille tavallaan sellainen rituaali, että se on liittyy niin kuin puhdistautumiseen ja se on se vaan se hikoilet, sulta lähtee kuona-aineet poistuu ja se sanotaan, että sauna parantaa paljon tauteja. Suomessa sanotaan, että riidat ja kaikki sovitaan saunassa. Joo, ja nyt tultiin sitten tällaiseen vähän viimeisen päälle moderniin saunaan. Tää on viimeisen päälle tehty ja tällä on oikein nautinnollinen sauna. Täällä on kaiken näköisiä erikoisuuksia. Valot on laitettu tuollaisena hienoina ledeinä. Selkänojista loistaa ylöspäin ja laitettu listoja alle sitten lamput, mitkä valaisee kävelytasoa. Ja ei ole mikään ihan jokapäiväinen tuo löylynappakaan. Siinä on upotettu tonne. Mikäs täällä olisi? Täällähän viihtyy. Hyvin. Ja aina saunasta tuossa löylyjen jälkeen niin käydään suihkussa huuhtelemassa hiet pois ja vilvottelemassa itseä. Ja sitten mun mielestä saunojen aatelia on savusauna, mutta niitä on Suomessakin periaatteessa aika vähän, tai ainakin tässä kulmilla, missä itse asun. Niitä ei hirveästi ole, ja ne on sen verran vanhoja, ne tuppaa aika usein palamaan, niin se on se lämmittäminen niin vaikeeta, niin niitä ei ole enää paljon, mutta se on kyllä paras sauna. En ole ikinä punninnut löylyjen aikana, että paljon lähtee
Ikea pois, mutta ei se niin kummallisen paljon kumminkaan tavallisen saunasessio aikana. Kilpailut on sitten ihan erikseen. Kilpailuihin valmistautuminen, niin se on mulla tarkoittaa sitä, että se alkaa niinku, kumminkin MM-kisat on se vuoden niinku tai päätavoite, niin mulla alkaa jo puolisen vuotta aikaisemmin. Se on taas sitten, että oman kuntonsa tietää, mutta kun ei taas tiedä yhtään missä kunnossa nämä muut hurjat on, niin se selviää vasta siellä Heinolassa. Istuma-asennot kaikki on tarkkaan määritelty. Selkä suorana, kyynärpäillä saa nojata tuohon reisiin. Siinä on silleen, että se kiuas on tavallaan kaikkien keskellä, kun istutaan U-muotoisessa asetelmassa, niin siinä ei, kun se kiuas lämpötila kilpailussa on 110 astetta. Vettä tulee puolen minuutin välein 0,5 litraa kiukaalle, suihku suoraan kiukaan päällä ulkopuolelta. Se on vaan se sisua siinä mitataan, niin sieltä ei kukaan halua lähteä ensimmäisenä. Ja sitten kun se ensimmäinen siitä lähtee, niin sen jälkeen se jono rupeaa vetämään sitten. Ja se on vaan, siinä on pysyttävä ihan paikalla ja silleen, että ei siinä se sieltä mut loppupelissä sitä ajaa ulos, että kun ei enää pysty rauhalliseen tahtiin hengittämään, niin huonosti hengittää, niin siinä pystyisi ehkä puoli minuuttia vielä olemaan, mutta ei siinä ole mitään järkeä, että se polttaa sitten jo sisuskaluja niin paljon, jos väärällä tekniikalla rupeaa hengittämään. Viime vuoden kilpailuissa niin 3 tai 4 henkilöä sai ensimmäisen asteen palovammoja, kun eivät ollut tottuneet niin kuumaa löylyä kuin mitä se Heinolassa sitten tulee. Kyllä ne vaan varsinkin sitten tuossa aina kisojen kun kisat tulee lähemmäs ja lähemmäs, niin ne vaan rupeaa pyörimään jo niin paljon mielessä ne kilpailut, että niistä nähdään väliluniakin. Pärjää noissa kisoissa, että se ei auta siihen se uho yhtään mitään. Minulla kilpailuissa niin se kuumuus niin tulee ennen löylyjä kasteltua itsensä niin kylmäksi kuin vaan pystyy. Pystyn kumminkin saamaan itteni sellaiseen horkkaan siellä kylmällä vedellä jo, niin se tavallaan se muutama ensimmäinen minuutti siinä löylyissä niin on vielä ihan kiva. Että on tavallaan vielä vähän vilu. Mutta sitten kun se rupeaa se 5 minuutin kohdalla iskemään se kuumuus,
Se alkaa yleensä tuolta yläropasta, mistä se rupeaa ensin kutittelemaan ja punottamaan. Sen on oppinut kestämään sen kivun, mitä se tuottaa iholle, mutta se hengittäminen on niin pirun vaikeeta siellä, että oppisi kestämään sitä hirveätä kuumuutta, mikä se kilpailus rupeaa olemaan tuolla lähellä 10 minuuttia. Niin se on ihan tuskaa se hengittäminen ja kaikki siellä. Niin 6 kerrallaan mennään saunaan ja lämpö ajaa yhden kerrallaan sieltä pois. Ja minulta on usein kysytty, mitä ajattelen kisoissani kesken löylyjä. Ja mä oon yrittänyt itsekin miettiä jälkeenpäin, että mitä siellä tulee ajateltua, mutta se on kumminkin keskittyy siihen hommaan niin paljon ja ne menee tavallaan ohi. Minä en tiedä, tekeekö sauna paremmaksi ihmistä, mutta ainakin se tekee puhtaammaksi.